Morjesta vaan kaikille, se on Oliver Tubettaa taas täällä. Ja tervetuloa katsoa uutta videota. Tässä videossa meikäläinen toteuttaa sketsin muodossa tämmösen hauskan aiheen, eli ennen vs nykyään. Eli esimerkiksi silleen, että miten tehtiin eri lailla ennen vs nykyään. Ja katsotaan miten se tulee. Ja laitapa tykkäys videolle ja tilaa kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ja kirjoita jotain kommentteihin, jos on jotain kommentoitavaa. Mutta ei kai siinä, mennään joten itse sketsin pariin. Oing! On kyllä hienot kengät. On niin. Eiköhän tämäkin helppo homma hoideta. Ei! Edes. Minä en luovuta, minä kyllä jaksan. Ei se kato. Pappa, miten tätä vasaraa nyt käytettiin? Miten sinä et sitä poika tiedä? No en osaa, en mie käytä tällaisia. No. Ei, nyt se meni vinoon. Se on sit siinä, en mä jaksa, ihan tyhmää. Mä tilaan pizzat hyvästä yrityksestä. No moi, sitä on Pertti tässä tilaa. Uusi päivä. Pitää perata sänky ja kaikki, niin äiti ei varmana ole ainakaan minulle vihainen. Ai että, hyvä poika. Noniin, mä tuun äiti. Hei, herätys nyt! Mitä? Hei, nouses nyt! Mennään sinne Penan juhliin! Penan juhli? Eiks me oltu siellä joku vuosi sitten taas? En mä jaksa. Menkää keskenään. No älä sitten tule, mutta muista, että sinulla on tiskit vielä hoidettavana, että alapas laputtamaan. Noniin, moikka! Odota. Joo. Mulla on likaa täällä kengissä, niin ei pysty taistella muuten. Joo. Noniin, eli 3, 2, 1 ja ei! Mä sanon, että sä et saa pöllin keppeisellä majasta. Päivää, herra! No päivää. Alkuun tämmönen kysymys, että miksi haluat valita juuri tämän työpaikan? No ensinnäkin se, että tämä työ on erittäin kiinnostava. Ja olen tehnyt erittäin paljon taustatutkimusta, miten täällä tehdään töitä. No hei vain! Mo. Miksi haluaisit juuri tämän työn? Äiti ja iskä pakotti, että ei mulla ole yhtään työkokemusta eikä mua edes kiinnostanut hakea tänne, mutta haenpa vaan johonkin. Eikä mua edes kiinnosta tehdä niinku päivääkään teillä töitä. Toivotaan, että kai mä saan tän paikan. Oletko sinä nuori mies sattumalta nähnyt, että tuossa on tommonen hieno ovi? Siitä pystyy lähtemään. Ai että, akuankat. Ope pakotti mut lukea taas näitä kirjoja. Luettu. Vois lähteä lenkille. Paljon sä nyt juoksit? No siis, mä juoksin joku 4 kilsaa. Vähän hengästyttää, mutta ei se haittaa. No niin. Hullu suoritus!
Paljonko sä nyt juoksit sitten? Kellon mukava. Juoksi 20 metriä. Jes! Uusi miekka. Hei, tuolla on vihollisia! Mitä mä niinku teen täällä?